Jaha, lähdetäänpäs katsomaan ton Vitostien uusi exit-ramppi, joka tulee Savilahdessa tähän Prisman eteen. Tää on avattu vähän aikaa sitten. Olisiko ollut viime viikolla? Että mennäänpä vähän katsomaan exit. Mä en mene tonne pyörätielle, kun se veis tonne alas, eli ajan tän liikenneympyrän tästä näin. Tästä tää ehkä parhaiten aukeaa sitten. Ja tosiaan pohjoisesta tulevalle liikenteelle, niin Savilahteen pääsee tästä nykyisin sitten aika kätevästi. Kehitys kehittyy. Teknian Savilahteen sairaalaan tosta. Ja mäpäs rempasen takaisin ylös kauppakeskukseen.